Tässä jälleen Jerusalem uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää elokuun ensimmäistä lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Suuria muutoksia Yhdysvalloissa. Pääministeri Netanyahu kävi Yhdysvalloissa. Hizbollah iski siviilikohteisiin ja Turkki uhkaa sodalla. Paljon on ehtinyt tapahtua sekä maailmalla että Lähi-idässä sitten edellisen uutiskatsauksemme aivan kesäkuun lopulta. Päällimmäisenä tietenkin tieto, että Joe Biden ei aio asettua ehdolle seuraavaksi Yhdysvaltain presidentiksi. Yhtä suurena yllätyksenä voidaan myös pitää sitä, että hänen nykyinen varapresidenttinsä Kamala Harris valitaan suoraan USA-demokraattisen puolueen presidenttiehdokkaaksi haastamaan republikaanien Donald Trumpia, joka oli joutunut murhayrityksen kohteeksi heinäkuun puolivälissä. Tiivistäen kumpaakin ehdokasta Israelin kannalta voisi todeta heidän lausuntojensa perusteella, että Kamala Harrisin voittaessa Israelin asema heikentyisi merkittävästi Valkoisessa talossa ja Yhdysvallat ajaisi ponnekkaasti omaa valtiota palestiinalaisille jopa ilman, että asiasta tarvitsisi edes neuvotella Israelin kanssa. Toisaalta Trump ja hänen varapresidenttinsä J.D. Vance puolustaisivat Israelin oikeutta omaan turvalliseen valtionsa ja edellyttisivät todennäköisemmin kahdenvälisiä neuvotteluja ja sopimisia, jos kahden valtion mallista yleensä aloitetaan neuvottelemaan. Tällä hetkellä mielipidemittaukset osoittavat, että Trump johtaa Harrisia, mutta hyvin niukasti. Kamala Harrisia on myös kritisoitu hyvin voimakkaasti siitä, että hänet nostettiin ehdokkaaksi käytännössä siksi, että demokraattisella puolueella ei ollut vaihtoehtoa käytettävissä Joe Bidenin venytettyä luopumistaan aivan liian pitkälle. Israelin pääministeri Netanyahu kävi heinäkuun lopulla vierailulla Yhdysvalloissa, tavaten ensi kertaa presidentti Joe Bidenin Valkoisessa talossa. Tämä pian sen jälkeen, kun Biden oli ilmoittanut luopuvansa ehdokkuudestaan. Samalla kertaa Netanyahu tapasi myös Kamala Harrisin, jonka lausunto tapaamisen jälkeen hämmensi israelaisia, mutta rohkaisi käytännössä Hamasia olemaan sopimatta panttivangeista tai muustakaan Israelin kanssa. Kamala Harris totesi lausunnossaan, jonka hän antoi tavattua Netanyahun Valkoisessa talossa 25. heinäkuuta, että Israel vetäytyisi Gazasta panttivankisopimuksen toisen vaiheen päätteeksi. Sikäli erikoinen väittämä, että Israel ei ole milloinkaan sitoutunut ottamaan tätä askelta. Harris vakuutti myös sitoutuvansa täysin Palestiinan kansan kärsimyksiin, rohkaisten näin epäsuorasti sekä Hamasia että Länsirannan puolelta Mahmoud Abbasia. Vierailunsa aikana pääministeri Netanyahu vieraili myös Yhdysvaltojen kongressissa, jossa täysi sali osoitti erittäin spontaaneja suosionosoituksia hänen puheelleen, jossa hän selvitti Gazan sodan todellisia taustoja ja epärealistisia odotuksia kahden valtion mallille. Ennen pääministerin matkaa Yhdysvaltoihin Israelin parlamentti Knesset äänesti Palestiinan valtion perustamisesta muinaisen Juudean ja Samarian alueille. Tulos oli ylivoimaisen kielteinen. Israel ei tule hyväksymään Palestiinan itsenäistä valtiota rajojensa sisälle, eikä siten myöskään Jerusalemia sen pääkaupungiksi. Iranin ja Katarin suoraan ja välillisesti tukemat kansanjoukot järjestivät Netanyahun vierailun aikana valtavia mielenosoituksia, joissa vaadittiin sekä vapaata Palestiinaa joesta mereen että sen tukemiseksi lopullista ratkaisua sionismille. Demokraattinen kongressiedustaja kutsuu tätä vapaa Palestiina-liikettä ja lopullista ratkaisua juutalaiselle valtiolle antisemitismiksi ja kansanmurhavaatimukseksi juutalaisia vastaan. Kyseinen New Yorkin demokraattinen kongressiedustaja Ritchie Torres tuomitsi myös voimakkaasti Israelin vastaiset mielenosoitukset Washingtonissa Israelin pääministeri Netanyahun vierailun aikana. Hän jakoi medialle kuvaa Israelin vastaisesta mielenosoittajasta, joka piti pystyssä sienipilveä osoittavaa kylttiä, jossa luki Allah kokoaa kaikki sionistit lopulliseen ratkaisuun. Torres kirjoitti viestipalvelu X:lle, että vapaa Palestiina-liike ei tarkoita palestiinalaisen vapauttamista, vaan kyse on lopullisen ratkaisun etsimisestä ainoa juutalaisvaltiota vastaan, jossa asuu puolet maailman kaikista juutalaisista. Hän lisäsi vielä, että kun nämä antisemiitit paljastavat todellisen tavoitteensa vaatimalla kansanmurhaa juutalaisia vastaan, uskokaa heitä, he ovat tosissaan.
Myös varapresidentti Kamala Harris tuomitsi mielenosoitukset. Hän totesi lausunnossaan tuomitsemansa kaikki henkilöt, jotka ovat tekemisissä tämän brutaalin terroristijärjestö Hamasin kanssa, joka on vannonut tuhoavansa Israelin valtion ja tappavansa juutalaisia. Hamas-mielinen grafiitti ja retoriikka ovat vastenmielisiä, emmekä saa suvaita niitä kansakunnassamme. Pääministeri Netanyahu tapasi vierailunsa lopuksi myös entisen presidentti Trumpin tämän Floridassa sijaitsevalla asunnollaan. Netanyahu tarkoitus oli näin luoda suhteita kumpaankin, joka voi tulla valituksi Yhdysvaltojen seuraavaksi presidentiksi. Entinen presidentti oli tavansa mukaan hyvin suorapuheinen todetessaan, että hän ei voi itse asiassa ymmärtää, kuinka kukaan juutalainen voisi äänestää Kamala Harrisia, mutta se on heidän päätettävissään. Hän totesi myös, että Kamala Harris oli todella epäkunnioittava Israelia kohtaan ja lisäsi, että Harris on osa radikaalia vasemmistoa, joka on todellinen tuhoaja ja joka ei osaa rakentaa. Viitaten taannoiseen murhayritykseen Trump sanoi, että Iran pyyhitään pois maan pinnalta, jos se vielä yrittää murhata hänet. Näin hän yhdisti Iranin heinäkuussa tapahtuneeseen salamurhayritykseen, perustellen sitä sillä, että hänen presidenttikautenaan Iranin vallankumouskaartin ikoni Qasem Soleimani surmattiin lennokki-iskulla Bagdadissa. Iran on sen jälkeen hyvin julkisesti ilmoittanut Trumpin olleen iskun takana ja julisti hänelle kuolemantuomiota. Samoin kuin tietenkin Israelille, joka mitä ilmeisemmin avusti tuolloin Yhdysvaltojen joukkojen tekemää iskua. Trump torjui myös julkisuudessa esiintyneen väitteen, että hänen ja Netanyahun väliset suhteet olisivat rappeutuneet ja selitti, että ne eivät ole koskaan olleet huonoja ja että meillä on aina ollut erittäin hyvä suhde. Israelin osalta Trump sanoi, ettei kukaan muu Yhdysvaltain presidentti ole tehnyt enemmän juutalaisvaltion hyväksi kuin hän, toimiessaan 4 vuotta virassaan. Tähän sisältyi Israelin suvereniteetin tunnustaminen Golanin ylängöllä ja Jerusalemin asema Israelin ikuisena jakamattomana pääkaupunkina. Hän siirsi myös Yhdysvaltain suurlähetystön Tel Avivista Jerusalemiin ja erosi Iranin JCPOA-sopimuksesta, jonka Obaman hallinto oli välittänyt vuonna 2015. 5 panttivangin ruumiit löytyivät heinäkuun puolivälissä Gazasta Khan Yunisin kaupungista. Löydöt perustuvat Israelin tiedustelupalvelu Shin Betin eri kuulustelujen yhteydessä saamiin tietoihin. Kyseessä oli 3 siviilin ja 2 sotilaan ruumiit, jotka otettiin panttivangiksi 7. lokakuuta tehdyn terroristi-iskun yhteydessä. Armeijan tutkivat kertovat, että tämä oli operaatio, joka johtui Shin Betin saamista tiedustelutiedoista, joita tutkijat suorittivat pidätystiloissa. Tämän sodan yhteydessä olemme saaneet suuren määrän vankeja, joita kuulusteltaessa on paljastunut paljon tietoa eri panttivankien sijoittelupaikoista. Armeijan tiedottajan mukaan ei ole epäilystäkään siitä, että näiden kuulustelujen perusteella 7 panttivankia on jo pelastettu elossa. Hän viittasi erilaisiin pelastustehtäviin viime kuukausien aikana. Jatkamme työtä, emmekä anna periksi ennen kuin löydämme kaikki panttivangit sekä elävät että kuolleet, hän lupasi lopuksi. Libanonin suurin terroristijärjestö Hizbollah ampui viikko sitten useita raketteja Israelin puolelle Golania. Yksi niistä osui jalkapallokentälle keskelle Maidal Samsin kylää, surmaten ainakin 12 nuorta iältään 10 ja 20 vuoden välillä. Lisäksi yli 30 haavoittunutta evakuoitiin sairaaloihin Magen David Adomin ensiapuhenkilöstön ja IDF:n helikoptereiden toimesta. Kun saavuimme jalkapallokentälle, näimme vain tuhoa ja tulessa olevia eri kohteita, kertoi Magen David Adomin lääkäri Ilan Avsalom. Uhrit makasivat nurmikolla, heidän vammansa olivat erittäin vaikeita. Aloitimme välittömästi loukkaantuneiden auttamisen ja siirtämisen sairaaloihin. Tapahtuman aikana annettiin jatkuvasti rakettihälytyksiä ja loukkaantuneiden hoito oli siksi erittäin haastavaa, hän kertoi medialle. Hizbollah on jatkuvasti kiistänyt osallisuutensa ja valehdellut olevansa vastuussa tapahtumista, kertoi armeijan tiedottaja amiraali Daniel Hagari. Tiedustelutietomme ovat kuitenkin raudanlujaa. Hizbollah on vastuussa viattomien lasten murhasta, hän lisäsi. Turkin itsevaltainen presidentti Erdogan sanoi, että Turkki seisoo Libanonin puolella Israelin kanssa vallitsevien jännitteiden valossa.
Erdogan uhkaa Israelia myös suoralla sodalla sanoessaan, että kuten olisimme tulleet Karabahiin ja Libyaan, teemme saman Israelille. Ulkoministeri Israel Katz vastasi Turkin presidentti Erdoganin uhkaukseen hyökätä Israelin vertaamalla häntä entiseen Irakin diktaattori Saddam Husseiniin. Erdogan kulkee Saddam Husseinin tietä ja uhkaa hyökätä Israeliin. Hänen pitäisi vain muistaa, mitä siellä tapahtui ja miten se päättyi, ulkoministeri Katz kirjoitti viestipalvelu X:lle. Erdoganin huomautusten jälkeen israelilaiset ja hollantilaiset poliitikot kritisoivat häntä sosiaalisessa mediassa, ja jotkut vaativat jo Naton toimintaa ja Erdoganin tuomitsemista. Useat maailmanjohtajat tuomitsevat Erdoganin lausunnon. Hollannin Geert Wilders vaati Turkkia eroamaan Natosta ja totesi Erdoganista, että tämä kaveri on täysin hullu. Israelin tiedusteluvälineet kertovat puolestaan viime sunnuntai-iltana, että maan turvallisuuskabinetti valtuutti pääministeri Netanyahun ja puolustusministeri Gallantin päättämään keskenään mahdollisista sotilaallisista vastauksista viime lauantain tapahtuneeseen järkyttävään iskuun, jossa 12 druusiyhteisön lasta sai surmansa Hizbollahin raketista. Näin syyskauden ensimmäiset Jerusalemin uutiset. Mikään ei ole juurikaan muuttunut kuohuvassa Lähi-idässä. Rukoilemme edelleen rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-itään ja pelastusta Israelin kansalle. Pysy siis kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 020 30. Puhelun hinta on noin 13 €. Tai käyttämällä pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita viite 9577 ja saajana Ristin tuki ry. Jumala siunaa myös heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoilla. Kiitos lahjastasi.